Virosta. 4500 kilosissa Hot Hunter tulee uuteen yritykseen. Hot Hunterissa tosiaan viime viikolla turbo meni rikki. Härmässä ovat sen korjanneet. Toki tuo Iivo, joka tuolla on puikoissa, niin saattaa olla vähän hätäistä sorttia. Iivo muisti kyllä, että turbo vaihdettiin, mutta Kalajalle lähdettiin ilman ahtoputkea. Eli ei siis ollut putkea moottorin ja turboon välissä. Mutta onneksi sieltä tuli sitten porukat perässä. Ja saatiin Hot Hunterin ahtoputkikin paikalle ja nyt sitten viivalla. Harmittavasti reilu 70 senttiä jäi tuosta pulpullista. Sen verran Iivoa tunne, että harmitus on varmaan sen verran kova, että nyt laitetaan kaikki peli, että myös Hot Hunter tuohon pulpulliin vielä tänään Kalajoella viimeisessä kisassa pääsisi. SM-taisto on todella tiukka. Kaikki mahdollisuudet Suomen mestaruuteen on vielä Iivollakin olemassa. Ja nyt näyttää siltä, että otetaan kuitenkin tuosta 6 tonnisista ensin Fiat Röllillä, sieltä sitten Asko Kauppinen. Fiat Röllissä on siis 8,1 litran moottori, yhteistyökumppaneita Korjaushuolto Kauppinen, Ruoka-Huolto Onnela, Viitekone Oy, Traktorilakointi T. Nissinen ja Seinäjoen Konerengas Oy. Vedon mitta 89,85. Ja sitten Iivo Viskimäki ovat Hunterilla sanon vetovuoroisen puolitonnisissa. Ja vedon mitta 46,48 ja taitoilassa siinä meni turbo ja samalla sitten Suomen mestaruus tässä luokassa lähtee Savitaipaleelle Forest Aki ja Mika Kylliäinen. Ja tuttuun tapaan, jos joku on huomenna liikkeellä Savitaipaleella, niin Aki ja Mika tarjoaa sitten torikahvit huomenna kello 8.